Jees. Tultiin käymään koirapuistossa taas tällä kertaa, että viikoittainen reissu tänne. Tännekin saas tota... Jaha. Riki rupes kakkaamaan, pitää muistaa siivota. Tuolla nyt on lapioita ja roskis onneksi, että... Täälläkin ois tota... Remmerille homma, kun nokkaspuskia tuossa ja tollasta heinikkoa. Me käytiin tuolla Hyllykallion koirapuistossa tällä vai viime viikolla, niin siellä oli tota remmeröitä, mutta täällä ei näyttävästi ole. Ne kuulosti tolle puistotoimelle, että saapa nähdä. Sielläkin vain olet kyllä yksityinen henkilö käynyt, mutta ei täällä pahitteeksi tekisi, jos kävisi vaikka puissa toimi vetämässä. Ja tuolla niin sanottu isojen koirien puolella on kans tota, aika pitkänä tuon nokkospuskat ja nurmikko. Täällä vähän sataa vettäkin tällä kertaa, ettei Riki millään mahtais olla, kun tota, tuolla päin joillakin tyttökoirilla vissiin kiima aikana, niin se haluaa sinne mennä koko ajan. Haluatko se lähteä poisko jo? Ei se kauhean kauan viihty. Mä justin kun mä laitan tätä videon, niin tullut, että pari minuuttia, niin se haluaisi lähteä pois jo. Eipä se kai auta kuin lähteä sitten. Mutta ei me kyllä tuonne puolelle mennä, me jatketaan matkaa johonkin muualle päin. Joo, tällainen koirapuistoilu livehommeli taas näin keskiviikko aamusta. Jep, jep.